Ootko säkin tuskaillut sitä, kun eri liidikanavista tulee semmoisia asiakkaita teidän yritykselle, mitkä ei ole teidän ideaaliasiakkaita, ja luontaisesti te ette voi jättää niille tarjousta. No tämä aika on ohitse. OfferSwapissa nimittäin just launchattiin meidän ensimmäinen versio automaattisista tarjouksen lähettämisestä teidän ideaaliasiakkaille. Hypätään katsoa, mitä se tarkoittaa. Käytännössä siis OfferSwapissa sä voit luoda tämmöisen matchmaking-profiilin, jossa sä kerrot OfferSwapille, että kuka on sun ideaaliasiakas. No tämän datan pohjalta tämä sama kysely, mihin sä vastaat, kuka on teidän ideaaliasiakas, on käytännössä se, mihin ne vertailevat yritysten päättäjät ja kuluttajat vastaa. Täten me yhdistetään teidät tämän kyselyn perusteella heti. Ja nyt tässä ensimmäisessä versiossa tämä menee vielä meidän tutun flown mukaisesti, eli me tarkastetaan kaikkia näin poispäin, mutta me ollaan julkaisemassa kvartaalin loputtua tai seuraavan kvartaalin alussa tämmöistä versioa, missä tämä tapahtuu kaikki heti. Eli me pyritään siihen, että tulevaisuudessa OfferSwapissa vertailija saa heti sopivia tarjouksia omaan tarpeeseensa erilaisten parametrien pohjalta, ja yritykset pystyy automatisoimaan myyntiensä vielä pidemmään. Tämä ei todellakaan tarkoita siis sulle sitä, että sun ei pitäisi enää myydä, tai sun ei pitäisi olla asiakkaisiin yhteydessä, ketkä pyytää sun tarjousta. Mutta tämä nopeuttaa sitä ihan älyttömästi, että sä pääset asiakkaan iholle persoonallisemmin ja pääset oikeasti kertoa vähän teidän firmasta ja teidän tarjoamasta. Käy tekee OfferSwapissa teidän firmalle matchmaking-profiili. Se on täysin ilmaista ja ala saada lisää ideaalia asiakkaita itsellesi. Nähdään OfferSwapissa. Ciao!